ennen Ombrelloa mä olin vannonut, että ikinä mä en ala enää kenellekään työnantajaksi. Ja sitten tuli Anne. Anne oli vastavalmistunut puheterapeutti, jota mä yritin houkutella yrittäjäksi, koska alueella oli ihan valtavasti työtä tehtävänä. Anne ei oikein innostunut ja niinpä mä keksin luvata, että tuu 8 vuodeksi työsuhteeseen ja sinä aikana mä opetan kaikki, mitä mä tiedän yrittäjyydestä ja sitten perustat sen oman yrityksen. Selkeä suunnitelma. No, meni 8 vuotta ennen kuin Annesta tuli yrittäjä. Ja siinä välissä työsuhde jatkui, mukaan tuli Ilona ja Päivi ja monia muita. Eli se siitä mun vannomisesta. Mutta se yrittäjyysasia ei unohtunut. Me alettiin käydä porukalla läpi tilinpäätöksiä, sopimuksia, tarjousten tekemistä, kaikenlaista, mikä kuuluu yrittäjyyteen. Ja samalla mä yritin puhua ääneen sitä, mitä mä koko ajan tein yrittäjänä. Ja siitä syntyi yrityshautomo. Se jatkuu edelleen. Moni on multa kysynyt, että etkö sä kasvata itsellesi kilpailijoita, mutta mä ajattelen, että heistä tulee mulle työkavereita. Mutta tämä sama ajatus meni tosiaan myöskin yliopistolle. Me mentiin sinne kertomaan, että mitä se yksityissektorin työ ihan oikeasti on, koska ei semmoisia kerrottu yliopistolla. Ja sekin on maksanut itsensä takaisin, koska sieltä on tullut tosi monta hyvää tyyppiä vuosien varrella meidän porukkaan.